tietää kaikki sama hankinnat tehneet. Ainut oikein moppo valinta on manki tai PV. Ikää enemmän kuin muutama vuosissa, mutta turha tuulata podissa ostaa jotain uutta ja muovista nää. Massa alla panna Suzuki pevetti, jotkut dissas. Ei ne tiedä mitä ne menetti, mulla on tankissa musta mattapinta ja mun vaatteet dunkkaa. 200 hilta kesällä tai lumipyryssä. Suuni on hymyssä, tehari ja 60 kuutio pytyssä. Ja massa varmasti Jyväskylillä nähtiin. Teho putkesta kyllä jyrinää lähti niin, et pikkulapset piiloutu mutsien taakse. Kytät rullas ohi kuumoppi, et tunniste taakse liian iso masina. Pojat rikko lakia, mut Mikko soitti silloin aina infot, missä on ratsia sen takia. Ei tullut sakkoja tai sanktioita, mut joitain kuuli hullui pakko matkatarinoita. Damn, piti olla aina valmiina. Vaikka oikeesti mä halusin varaida ja chillaa, aika usein en pykenny edes ajamaan. Taas PV hajalla ja pajalla piti jo melkein majailla. Myyjä kysetti kyllä kunnolla. Pieni mittari lukema ja on muutenkin hyväs kunnossa. Näyttävä mut täysrämä ja kaupan päälle myyjä soitti mulle perään. Rupes nauraa ääneen, et onneksi on kun noin ja äijän sai ostaajaks. Jep, mopo motto aja päivä ja korjaa 2. Vaikka pari kertaa PV leipo kiinni. Akka mopo auto, kerma persä, Playmobiili tai skooteri. Edelleenkin lälläri pyörä. Koulun pihas kekkä jengi rällätti yöllä. Paskarinkin kaahas ja klippi maahan. Ja kaikki halus pimppiä saahan, mut meillä oli Finnin naama. Maassa liimasta rasaria peussii. Nyt reinas kiinalaisella vankilla, jalat maassa keuli. Painohana aina maks määrä, bananen kekes millä vaan pihan päästä päähän vaikka 2 päällä. Ei ollut huolta tai ongelmaa. Olo onnekas onneksa elämopo jonneena koto korvessa missä massi ja femma. Meinas että pari päivää riittää tankissa bensa ja me vedettiin rasvalettit jakaukseen. Mopot käyntiin ja ratsastettiin vapauteen. Ne landeks aina dissaa kun en oo käynyt kaiva rissaa. Mut mitä sä sit tiiät mikä on raidaamista? Hessa teinit hengas teissil tai penkeillä kampis. Ei oo varmaan ikinä nähnyt PV tai manki. Mikä siinä oli? Ei ollut Puola. Ei, iskä kävi hakemassa